Tervetuloa jälleen Nurmijärvi TV:n pariin ja tällä kertaa palataan tuttuun aiheeseen talouteen ja vieraana on talousjohtajamme Ville Rajahalme. Toista kuukautta sittenhän me käytiin tässä Nurmijärvi TV:ssä keskustelua kunnan taloustilanteesta ja siitä, miten korona on vaikuttanut kunnan talouden näkymiin. Sen jälkeen on saatu valtiolta lisätalousarviopäätökset ja myös oma talousarviomme on täsmentynyt. Miltä tilanne Nurmijärven talouden osalta nyt näyttää, Ville? No tosiaan Nurmijärven kunnan osalta taloudellinen tilanne näyttää hyvin hankalalta ja ei tämä oikeastaan Nurmijärven kunnan ongelma yksin, vaan valtakunnallisesti kuntataloudessa menee tosi hankalasti. Ja jos me mennään tähän meidän kunnan taloudelliseen tilanteeseen, niin siihen hankaluuteen on vaikuttanut nyt kaksi asiaa. Että yksi on toi sote-tilanne, että meidän soten tämän vuoden talousarvio on ollut huomattavasti pienempi kuin viime vuoden tilinpäätös, ja me ollaan jouduttu nyt korjaamaan tämän vuoden soten talousarvio useammalla miljoonalla eurolla, ja se tietenkin on heikentänyt tätä tämän vuoden tilinpäätösennustetta aika paljonkin, mutta että sitten se kaikkein suurin, isoin tavallaan perustavanlaatuinen muutos tässä meidän kunnan taloudessa niin on ollut nyt tämä korona, ja miten se korona on vaikuttanut meidän kunnan taloudelliseen tilanteeseen, niin erityisesti korona iskee tämän tyyppisissä kunnissa kuin Nurmijärvi on, että meidän tulorahoituksesta valtaosa muodostuu kunnallisverotuotoista ja yhteisöverotuotoista, niin korona on iskenyt nimenomaan sinne meidän tulopohjaa. Nyt tällä hetkellä meidän verotuloennuste on yli 15 miljoonaa euroa heikompi tälle vuodelle ja siitä sitten hamaan tulevaisuuteen, kun se oli alkuperäisessä ennusteessa viime vuonna, kun tämän vuoden talousarvio tehtiin. Eli se on aivan valtava muutos ollut, miten tuo korona on iskenyt tähän kunnan talouteen. Ja kun me katsotaan tätä vuotta nyt eteenpäin, tai sanotaanko tätä vuotta tilinpäätöstä, niin meillä jossain kohtaa tuossa maaliskuussa tilinpäätösennuste oli 8 miljoonaa euroa alijäämäinen, mutta nyt sitten kun ollaan saatu näitä valtion koronatukitoimia tietoa ja on varmistunut, että valtio tosiaan kompensoi kunnille näitä koronamenetyksiä, niin ne helpottaa tätä tämän vuoden tilinpäätösennustetta. Tällä hetkellä ennuste pyörii siinä 3-4 miljoonan euron tasolla aika lailla, siis alijäämän osalta. Sitten kun me katsotaan vähän pidemmälle tästä vuodesta, mennään 21 vuoteen, 22, 23 vuoteen, niin nyt tällä hetkellä, kun me ei tiedetä, että miten valtio tukee kuntia tämän vuoden jälkeen, tukeeko ollenkaan, niin ennusteet näyttää todella heikoilta. Eli tämä vuosi tasoittuu nyt näiden tukien kautta, mutta että sitten kun ne tuet häviää 21 vuodesta lähtien, niin meidän talousennuste on huomattava surkea. Alijäämää tehdään, jos ei tasapainotuksia ruveta tekemään, niin alijäämää tehdään joka vuosi tuonne 29 vuoden loppuun saakka. Ja se tietenkin tarkoittaa sitä, että kunnan talous tulee heikentymään aivan valtavalla tavalla, ja tietenkään semmoistahan me ei voida hyväksyä, että nämä alijäämäiset vuodet jatkuu vielä kauan, eli meidän täytyy nyt ruveta tasapainottamaan tätä taloutta mahdollisimman nopeasti, että saadaan sitten oikaistua tämä alijäämäkehitys ylijäämäkehitykseksi. Just näin, ja toivotaan myös, Nurmijärvihän on ollut alhaisen työttömyyden aluetta, ja nyt näyttää, että meillä on työttömyys noussut sinne 13%, eli siellä näkyy myös nämä koronan vaikutukset ja toivotaan, että nyt sitten talous lähtee elpymään ja sitä kautta myös sitten meillä talouden tilanne paranee ja ihmisten oman henkilökohtaisen talouden tilanne paranee. Sehän meillä heijastuu vahvasti kunnan talouteen. Vuosi sitten me hyväksyttiin tämä Nurmijärven kestävän kasvun ohjelma, eli NUUKA. Ja sitä myötä valtuusto sitoutui hallittuun talouden tasapainottamiseen ja velkaantumisen taittamiseen. Velkahan meillä on nyt yhteensä se 200 miljoonaa, mikä on valtavan iso summa. Ja isoin huolenaihe meillä on tämä investointitarpeiden kohtuullistaminen. Minkälaisista summista puhutaan, kun puhutaan investointitarpeiden kohtuullistamisesta? No me puhutaan aika valtavista summista, että nimenomaan tämä velkataakka, mikä meillä on nyt kannettavana tällä hetkellä, on liittynyt Nurmijärven kunnan valtavaa investointisumaa lähihistoriassa. Ja nyt sitten kun katsotaan tulevaisuuteen, niin näyttäisi siltä, että meidän investointipaineet sen kun vaan kasvaa. Ja se on tietenkin ongelmallista, että investointipaineet kasvaa tulevaisuudessa vielä valtavasti, kun nyt jo meillä on sitä velkaa tosi paljon pohjalla, että enää ei pystytä niin paljon velkaantumaan kuin ennen muinoin on pystytty. Ja kun me puhutaan investointitasojen
kohtuullistamisesta, niin me puhutaan ihan valtavista muutoksista, että puhutaan 50-60 miljoonan investointitarpeista vuotta kohden, niin meillä tosiasiallisesti on rahaa vaan 20 miljoonaa, 25 miljoonaa kohdistaa investointeihin. Eli aikamoinen tasapainotustarve meillä se investointipuolella on, ja tietenkin se tarkoittaa sitä, että joitakin investointeja meidän täytyy jättää kokonaan tekemättä, mutta että pääasiassa se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy pohtia investointien jaksottamista ja niin edelleen pidemmällä aikavälillä. Nyt tämä palveluverkkotyö on hyvin oleellinen osa-alue tässä kokonaisuudessa, että miten me pystytään investointitaakkaa pitkällä aikavälillä hillitsemään. Eli paine on melkein puolittaa se, mikä meillä on nyt se investointitarve. Kyllä. Aika vaikea tilanne, kyllä. Joo. Toinen osa-aluehan meillä on kulut, ja meillä on kulujen kasvu, niin kuin sanoit äsken, niin sote-puolelta on ne reippaimmat nousut, mutta onko muita semmoisia osa-alueita, jotka vaikuttavat meidän kulujen kasvuun, ja mitä niille on tehtävissä? No, toi sote on ehkä se kaikkein suurin kuluerä, jossa myös kasvupaineet on kaikkein kovimmat. Ja sote-menojen kasvu me vaikutetaan erityisesti kuntayhtymän omistajaohjauksen kautta, ja tällä hetkellä ne tekee yhtymässä nyt kaikkensa, että sote-menojen kasvu saataisiin taittumaan tässä lähitulevaisuudessa. Mitä muita tämmöisiä, sanotaanko, kustannusrasitteita meillä tässä kunnan omassa tuotannossa on, niin sisäilmaongelmat on yksi iso asia, mikä aiheuttaa kunnalle valtavia kustannuksia, kun rakennetaan väistötiloja, ja väistötilat täytyy kuitenkin nykypäivänä esimerkiksi perusopetuksen osaltakin kalustaa samanlaisiksi lähestulkoon, kun on niin kuin varsinaiset tilatkin, ja se vaatii paljon esimerkiksi ICT-ympäristön rakentamista sun muuta, niin näistä aiheutuu valtavat kustannukset kunnalle, ja sitten toinen näkökulma on nämä palkatarkistukset, valtakunnalliset yleissitovat palkakorotukset, että meillä kun palvelutuotanto on henkilötyövaltaista, niin ei tarvitse kovin kummosia palkankorotuksia tulla, kun se vaikuttaa jo useita miljoonia euroja kunnan kustannuksiin, niitä tietenkin kasvattaen, että nämä on sellaisia isompia asioita tässä kunnan sanotaanko kustannusrakenteessa. Just näin. Kolmas alue sitten taloudessa on toki nämä tulot, ja viime syksynä valtuusto päätti pienestä veronkorotuksesta, ja tonttimyyntihän meillä on kohtalaisessa vauhdissa, ja toisaalta myös sitten kunnan väestö kasvaa. Mutta minkälainen meillä on kunnan tulokehitys, ja mitä me voidaan sille puolelle tehdä? No, tosiaan tällä hetkellä tilanne on ollut aika kummallinen valtakunnallisestikin, että ollaan eletty siinä varmaan 2016 vuonna me päästiin tähän niin sanottuun talouden korkeasuhdanne tilaan, ja nyt ollaan talouden korkeasuhdanteessa oltu useampi vuosi, mutta kunnissa ei jostakin syystä johtuen ei ole verotuloihin sitten välittynyt tämä positiivinen taloudellinen pöhinä valtakunnassa, ja jos katsoo meidän kunnan tulokehitystä viime vuosien aikana esimerkiksi verotulojen osalta, niin se on ollut lähestulkoon flätti, eli sellainen tasainen. Sen olisi pitänyt kyllä olla huomattavasti korkeampaa, jos mietitään näitä tavallaan tekijöitä, jotka vaikuttavat verotulojen kasvuun, nimenomaan tai talouskasvuun, mutta sitten myös väestön kasvukin. Että kyllähän meillä asukaslukukin on kasvanut voimakkaasti tässä lähivuosien aikana, ja varmasti myös palkansaajien määräkin. Niin tällä hetkellä tulokehitys on ollut jotenkin kummallisen rauhallista, ja miten nyt sitten niitä tulovirtoja voidaan tulevaisuudessa varmistaa, niin toki tietenkin tällainen suotuisa väestönkasvun jatkuminen, niin se on yksi osa-alue, että me voidaan turvata meidän kunnallisverotuottojen kehittyminen myös tulevaisuudessa. Toinen on tämä yrityselämän kehittyminen Nurmijärvellä, eli kun me saadaan uusia yrityksiä tänne sijoittumaan, niin toivotaan, että yritykset tekee verotettavaa liikevoittoa, ja sitten me saadaan sieltä niitä yhteisöverotuoto kuntaosuuksia. Sitten toinen näkökulma tämmöisessä kasvukunnassa, kun Nurmijärvi on, niin on tämä tavallaan maankäyttö, kaavoitus ja tonttimyynti. Eli me saadaan Nurmijärven kunnassa ihan huomattaviakin summia tontin myynnistä. Ja on tärkeää, että turvataan niin kuin jatkossakin tämä riittävä tonttivaranto, että me päästään sitten nauttimaan myös näistä tonttimyyntituloista jatkossakin. Mutta nämä on niitä tekijöitä, joilla pystytään kunnan tulopohjaan vaikuttaa pitkällä aikavälillä, mutta yleisesti ottaen kunnassa on huomattavasti helpompi vaikuttaa kuluihin kuin tuottoihin. Eli nyt jos me puhutaan talouden tasapainottamisestakin, niin meidän täytyy sekä vahvistaa meidän kunnan tulopohjaa, että sitten karsia myös meidän käyttötalousmenojakin. Hyvä. Mites toi tasapainotustyö nyt sitten käytännössä jatkuu? Syksyllä
varmaan tartutaan talousarvion kautta asioihin, mutta onko Nuuka-ohjelma esimerkiksi tulossa päivitykseen? Joo, eli tosiaan Nuuka-ohjelma vahvistettiin silloin viime vuoden kesäkuussa, ja nyt kun nämä talousennusteet on paljon muuttunut, niin meillä on myös tarve päivittää sitä Nuuka-ohjelmaa, ja erityisesti nyt sen voimassaoloajan osalta, eli Nuuka-ohjelma on tällä hetkellä tehty niin, että se olisi voimassa tuonne 2026 vuoden loppuun saakka, mutta nyt kun meillä tämä talouden tasapainotustarve sekä siellä käyttötalouden puolella, puhutaan palvelutuotannosta, mutta siellä investointitalouden puolella on kasvanut voimakkaasti, niin me tarvitaan lisävuosia vielä tähän tasapainotustyöhön, että me saadaan jaksotettua fiksusti ne tasoittavat toimenpiteet useammalle vuodelle. Ja Nuuka-ohjelmaa päivittäminen, niin se tulee sitten valtuustoon päätettäväksi samassa yhteydessä talousarvion kanssa loppuvuodesta. Ja nyt me ollaan ruvettu alustavasti valmistelemaan jo tämmöistä talouden tasapainottamisohjelman laatimista, eli ikään kuin Nuukan toimenpideohjelmaa, jossa me lähdetään käymään läpi sitä meidän käyttötaloutta ja investointitaloutta, miten pystytään hillitsemään investointipaineita tulevaisuudessa, palveluverkkotyö kytkeytyy tähän osaksi, mutta miten me pystytään sitten siellä käyttötalouden puolella pitkällä aikavälillä saamaan rakenteellisista muutoksista säästöjä aikaa, ja toki täytyy puhua myös sitten suorista leikkauksistakin. Mutta tästä tavallaan kokonaisuudesta on tarkoitus rakentaa semmoinen toimenpideohjelma, joka toimeenpanee sitten sitä meidän Nuuka-ohjelmaakin, ja se on myös sitten voimassa useamman vuoden ja tulee päätöksentekovaltuustoon sitten loppuvuodesta kanssa. Mutta tämä työ alkaa varsinaisesti sitten elokuussa. Joo, toi on kyllä tosi tärkeää, että meillä on myös ne talouden käytännön ohjauskeinot olemassa ja pystytään tekemään vielä läpinäkyvämpää ja avoimempaa siitä, että miten taloutta ohjataan. Tosi tärkeää työtä. Tämä on haasteellinen vaihe, jossa eletään, ja tietysti tämä palveluverkkotyö osaltaan myös vaikuttaa siihen, ja siihenhän on tullut nyt vahvemmin tämä talous osaksi sitten vaikuttavia asioita. Mutta tehdäänkö me, Ville, niin, että palataan asiaan syksymmällä taas, kun vähän enemmän tiedetään ja on päästy askelia eteenpäin. Tähän väliin otetaan pieni kesäloma ja sitten jaksetaan taas ladatuilla akuilla punnertaa talouden kanssa. Juu, tehdäänpä näin. Ja oikein hyvää kesän alkua katsojille, ja ensi viikolla vielä Nurmijärvi TV ja sitten pieni breikki. Moikka! Moi moi! Hyvää kesää kaikille!